Hyvää juttua. Jep. Koska se muutos niin kuin kuitenkin joka tapauksessa vaatii niin kuin, niitä pään sisäisiä, tai sen, että sä oot valmis työskentelemään myös niiden niin kuin omien tavalla ajatusmallien ja kokemusperäisten asioiden ja kaiken niin kuin sen kanssa. Niin, ja siinä niin kuin, mä oon aina toteuttanut sitä niin, mutta tavallaan sitä ei ole ehkä tuonut sillä tavalla ilmi, ehkä enemmän haluan vielä niin kuin fokusoida siihen. Niin jotenkin se, että kun nykypäivänä just mulla on tänäänkin ollut pari asiakaspuhelua, niin kuin sama on toistunut. Että monesti ihmisellä vähän hävii vähän niin kuin just se kehoyhteys. Se on niin kuin se mieli-kehoyhteys on se mun juttu. Niin, et, tavallaan, että sä hoidat sun niin kuin hyvinvointia, eri osa-alueita, niin että sä löydät sen yhteyden siihen sun kehoon myös. Mä oon tullut nyt tuossa terapiatyössä siis siihen tulokseen, että ihmiset on jopa aika hyviä nykypäivänä siis intellektuoisoimaan sen niin kuin oman kokemuksen ja mulla on tämmöinen kiintymyssuhdemalli ja mulla on tämmöistä taustaa ja tämmöiset traumat ja muuten, mutta sitten ne kuitenkin on silleen, että miksi tämä ei poistu, miksi musta silti tuntuu tältä, mutta heti kun me ruvetaan oikeasti käsittelemään sitä tunnetta, että miltä kehossa tuntuu ja sitä kaikkea pahaa oloa, mitä siellä kehossa on ja mutustellaan sen kanssa, niin vasta sitten ne asiat alkaa helpottamaan. Eli tunteiden tunteminen esimerkiksi ihan ykkösjuttu. Joo. Niin Kun sit just mennään tuolla ja sit porskutetaan menemään. Ja monella, varsinkin kun on kiire ja stressi, niin sit kaikki, jos tulee niinku huonoja ruokailuvalintoja, mitkä välttämättä oikein tuo sitä hyvinvointia, huonoa unta, kaikkea muuta, niin se, siinä niinku kaiken ton, jos sanoin sille asiakkaallekin, että sit kun on vielä se kaikki, niinku, mikä on kasautunut elämän aikana, erilaiset kokemukset, joku on sanonut jotain, ehkä on jotain semmoisia pieniä niinku, vähän niin kuin traumatyyppisiä kokemuksia tai muita, mitkä myös niin kuin me kannetaan sen mukana, niin kaikki vaikuttaa. Niin jotenkin just se, että sitä kokonaisuutta, kun saa silleen purettua ja kirkastettua ja hiljalleen rakennettua tai sitä yhteyttä niin kuin just ja kehon välillä, niin se on se avain siihen yleensä, kyllä siihen hyvinvointiin. Joo, ja se miten mä näen tämän, niin mä näen jotenkin, että tässä on 3 tasoa. Et eka taso meillä on spirituaalinen taso, ja mä en tällä tarkoita uskonnollista tasoa, vaan semmoista henkistä hyvinvointia, uskomuksia, arvoja, mihin mä uskon, onko olemassa jotain isompaa kuin minä, ihmisten hyvyyteen. Se voi olla ihan mitä tahansa, myös uskonto menee sinne kategoriaan kyllä, mutta se voi olla mitä tahansa. Ja sitten meillä on tämä tämmöinen ajattelun taso, toiminnan taso, se miten me ajatellaan ja mitä meidän ajattelu sitten toiminnan tasolla saa aikaiseksi. Ja sitten meillä on tämä kehollinen taso. Ja vaikka nämä eriytetään, tai ja onkin tässä nyt eriyttänyt, niin mä näen, että nämä on koko ajan päällekkäin meissä kaikissa, ja niillä kaikilla tasoilla pitää tapahtua asioita, jotta muutos on esimerkiksi sitä mahdollinen. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Joo, on tää psykofyysis-sosiaalinen kokonaisuusmalli, mutta mä näen myös tärkeäksi ton tavallaan henkisen puolen, ja mikä tuo mulle merkityksen ja tarkoituksen tähän niinku, ryömimiseen täällä maapallolla. Et niinku se on niinku tosi tärkeä asioista löytää. Niin, minkälaisia havaintoja sä oot itse tehnyt niin kuin vaikka itsestäsi ja niin kuin omista ajatuksista ja tunteista, mitä on niin kuin herännyt sen prosessin ja matkan aikana? Ja onko esimerkiksi lisääntynyt, tiedätkö, just se havainnointi suhteessa siihen omaan käyttäytymiseen ja ajattelutapaan? Joo. Mä aloitan tän taas vähän kauempaa. Yllätys. Joo. Mutta jos ajattelee ihan niin kun jopa nuoruusvuosia, niin me ollaan tätä generaatiota, ketkä on kasvanut tämän äärimmäisen laihuuden ihannoinnin ja jotenkin sen 90-luvun, 2000-luvun alkupuolen luvun naisen kehonkuvan kanssa, missä laihdutuskulttuuri on ollut äärimmäisen isossa roolissa. Ja huomaa, miten se vaikuttaa omaan ajatteluun vielä nykypäivänäkin ja miten se on ehkä muovannut ajattelua sekä kaikkia actioneita, mitä on ottanut tässä niin kuin
historiassa ehkä terveyden ja fyysisen puolen kanssa myöskin. Et jos miettii, koko ajanhan on pitänyt olla jonkinnäköisellä laihiksella ja heti jos on tullut vähäkään rasvaa lisää tai muuten, niin siitä on potenut joko huonoa omatuntoa tai sitten on ollut silleen, että no nyt pitää, että mä oon ihan kauhea ihminen ja nyt pitää ruveta laihuttamaan. Ja sitten varsinkin historiassa musta tuntuu, että on sortunut hyvin helposti sellaisiin helppoihin treeniohjelmaa, tämmöisiin one size fit all -tyyppisiin ratkaisuihin, että sä ostat jonkun 20 euron treenipaketin jostain netistä ja sit sä oot silleen, että no niin, nyt mulle tulee hyvä puuti ja mä näytän tosi kauniilta ja hienolta. Mutta sitten kun sä oot saanut sen vihkosen sähköpostiin ja käynyt jopa tulostamassakin sen, niin sä tajuat sen, että enhän mä osaa näistä siis tehdä yhtään mitään. Ja täällä on tämmöisiä jotain liikkeitä, mistä mulla ei ole niinku mitään hajua, että miten näitä pitäisi tehdä. Ja 3 kertaa 2-14 ja 7 kertaa 6-2 plus 3 kertaa 2 maksimit -tyyppisiä ohjeita, mistä ei saa siis mitään selvää, että mitä ne ensinnäkään tarkoittaa. Niin sitten musta tuntuu, että silloin jo se niin kun innostus on lopahtanut siihen, että mulla ei ole mitään hajua, mitä tässä pitää lähteä tekemään. Tai sitten se innostus on viimeistään lopahtanut siihen, kun on katsonut niitä ravinto-ohjeita ja ollut silleen, että jaksanut ehkä 2-3 päivää noudattaa niitä ihan siis typeriä ohjeita, missä pitää syödä. Siis tiedän yhdenkin ihmisen, joka oli siis semmoisella dietillä, missä piti syödä kanan rintafilee siis aamupalaksi. Niin sitten se tuolla kokkaili aamu 7 itselleen kanan rintafileitä ja mä mietin vaan siinä, että eihän tää mene niinku suomalaiseen kulttuuriin tai siihen meidän päivittäiseen arkeen mitenkään. Ja siinä on pitänyt paljon kasvaa ajattelussa, että on oppinut sitä kultaista keskitieltä, että mikä on järkevää, mitä mä haluan omassa arjessani säilyttää ja mitä mä oon itse asiassa oikeastaan valmis lähteä muuttamaan. Ja muutos ei ole tapahtunut silleen salamaniskusta taivaalta, että nyt olen tehnyt valintani ja näin minä haluan, että minun elämäni muuttuu, vaan mulla se on mennyt enemmän niin päin, että vuosien varrella pikkuhiljaa mä oon ottanut yksittäisiä asioita lisää mun omaan arkeen. Mä oon lisännyt vaikka salilla käymistä, se on ollut alussa vaikka kerran viikkoon käymistä, tai silloin kun muistaa, mutta pikkuhiljaa siitä on tullut isompi osa arkea, ja nykypäivänä siellä tulee käytyä vähintään sen 3 kertaa viikossa, 3-5 kertaa viikossa. Et se ei ole tapahtunut silleen, että yhdellä viikolla mä vaan päätin, että nyt mä alan tekemään tätä. Ja sama on tapahtunut ruokailuiden kanssa, että en mä pystynyt vaan päättämään, että nyt minä syön terveellisesti, piste. Koska eihän se vaan toimi niin, vaan sitten sä pikkuhiljaa rupeat tekemään niitä muutoksia sinne arkeen. Ja musta tuntuu, että tää sun valmennus on ollut nyt semmoinen vähän niin kuin viimeinen niitti hyvällä tavalla sille, että mikä on antanut valmiudet siihen, että mä pystyn kattoo jotenkin kokonaisvaltaisemmin ja silleen lempeämmin tätä mun omaa arkea, että mitä palasia mä voin sieltä vaihtaa, mitä mun kannattaa vaihtaa ja että mun ei kaikkea tarvitse tehdä kerralla. Tai että jos mä menen sun valmennukseen, niin mun ei tarvii ditsata mun karkkeja tai herkkuja kokonaan, vaan se, että miten mä saan pidettyä niitä arjessa, jos ne on mulle tärkeitä, mutta silleen järkevällä tavalla. En tiedä vastasinko sinun kysymykseen, mutta lähdin hyvin kaukaa liikenteeseen. I love it. Joo. Ja niinku, no, hyvin harvoinhan niinku se oikeasti just pysyvä, kestävä ja terve muutos tapahtuu niinku näin. Tai en ole ainakaan vielä kertaakaan huomannut, että kukaan olisi onnistunut niin. Et just niinku päinvastoin, et tosi paljon on just sitä, että yritetään muuttaa liikaa kerralla ja niinku, mahduttaa itseään jonkinnäköiseen muottiin, mitä ajattelee, että olisi mulle hyväksi, että mä voin olla jotain. Mutta just sen niinku varmistaminen, että se jotain, mitä sä haluat olla, on varmasti susta itsestä lähtöisin ensinnäkin. Ja just niiden omien arvojen mukaista, semmoisen elämän mukaista, mitä sä haluat elää. Ja että sitten se, mitä tehdään, varmasti on semmoista, mitä tämän hetken elämään sä pystyt niin kuin alkaa toteuttaa. Et moni vähän niin jotenkin ajattelee, että noin kerralla muutan vaan mun elämän
ja muutun joksikin eri ihmiseksi. Ja niin kuin, totta kai ainahan joka päivä on uusi mahdollisuus kasvaa ja oppia ja kehittyä ja näin, mutta tavallaan niin kuin, niin, että sun ei tarvii muuttua toiseksi ihmiseksi. Että sinä olet sinä ja mitä sinä haluat tehdä on niin kuin kuitenkin se ydinkysymys siinä. Ja sitten lähtee rakentamaan tavallaan just sen sopivan niin kuin armollisuuden kautta ehkä. Että se tekeminenkin on kivaa. Just näin. Ja silleen, että kaikkea ei tarvii niinku kerralla jotenkin. Mun mielestä oli tosi hyvä esimerkki se, että kun mun arki on välillä aika matkustavaista ja tulee syötyä epäterveellisesti, tai on ollut helppo syödä epäterveellisesti, koska on vaikka reissannut niin paljon, niin sit kun sä oot vaikka lentokentällä pitkän päivän, niin siellä ei ole välttämättä ihan hirveästi semmoisia superterveellisiä juttuja, ja siinä ei tule hirveästi preppailtua ruokaa välttämättä mukaan, jos on ollut kiire ja näin. Niin sit just se, että okei, miten mä oon aiemmin lentokentällä toiminut, ja mitä muita vaihtoehtoja mulla on toimia lentokentällä. Ja onko esimerkiksi, jos mä menen lentokentällä Burger Kingiin, niin jos mä oon tottunut siihen, että mä menen Burger Kingiin, okei, mitä mä voin tehdä siellä Burger Kingissä eri tavalla, jotta se mun ruokailu on vähän järkevämpää kuin mitä se aiemmin on ollut? Joo, just näin. Että niitä konkreettisia tavallaan toi sitä ratkaisukeskeistä niin kuin lähestymistapaa niihin, että ratkaisuja niihin niin kuin oikeisiin ja aitoihin tilanteisiin, mitä elämässä tulee vastaan. Sen sijaan, että yrittää jotain niin kuin ihan utopistista ja absurdia niihin kehittää. Jep. Sanoin silloin hyvä esimerkki just siitä, että se välipala juttu, että niin kuin, jos ei ole tottunut tiettyyn aikaan käydä kaupasta hakea välipalaa, niin onko joku muu hetki vaikka päivästä, milloin sä voit ostaa sen välipalan ja mitä se on, miettii se valmiiksi niin kuin, tyyppisesti. Niin noi on just niitä tavallaan elämän muutosjuttuja. Sullahan tosiaan kun on niin kun, silleen poikkeuksellinen just, että vaihtuu vaikka asuinpaikka ihan ja koko se niin kuin ympäristö ja muu, niin tavallaan sehän vaatii ihan niin kuin tosi paljon sitä kyvykkyyttä just uudelleen rakentaa niitä rutiineja, minkälaisia sä itse toivot niin kuin, ja haluat niin kuin sun oman hyvinvoinnin ja tavoitteiden tueksi. Ja samahan niin kuin monesti muutenkin ihmisillä tulee elämässä, että voi olla, että joku elämäntilanne muuttuu tai jotain tapahtuu. Niin tavallaan siinä just punnitaan sitä, että sen sijaan, että sä pidät kynsin hampain niin kiinni jostain, mihin sä oot tottunut tai mitä sä kuvittelet, että nyt pitäisi tehdä, niin kuin miettii, että miten mä lähden uudestaan rakentaa semmoista, minkälaista arkea haluaa just elää ja mikä tukee sitä omaa hyvinvointia. Joo, just näin. No mitä sitten, jos miettii vaikka semmoisia kokemuksia, mitä on tullut niin kuin tämän hyvinvointi- ja valmennusmatkan aikana, niin suhteessa niin kuin niihin asioihin, mitä on vaikka aluksi alkanut työstää tai vaikka matkan varrella on tullut erilaisia tavoitteita, niin miltä on tuntunut vaikka saavuttaa niitä tavoitteita tai jos ne on muuttunut matkan varrella tai jos onkin tullut jotain semmoisia tilanteita, että on joutunut luopua jostain tavoitteesta tai ei ole pystynytkään, ei ole onnistunut pääsemään niihin tavoitteisiin silleen, mitä oli vaikka kuvitellut ekana, koska aina niitäkin tapahtuu, että joutuu muuttaa sitä suunnitelmaa. Niin tavallaan minkälaisia kokemuksia sekä niin kuin onnistumisia että sitten tavallaan semmoisia fiiliksiä on tullut? No mäpä sanoisin, että isoimmat onnistumiset liittyy tonne niin kuin ehkä siihen, että arjessa helpommin huomaa ajattelevansa, että ahaa, mäpäs ajattelen eri tavalla tästä asiasta kuin ennen. Että on tietoinen siitä omasta ajattelustaan. Esimerkki. Mulla oli maanantaina syntymäpäivä. Ja mä menin käymään Mäkkärissä sitten illalla tämmöisellä syntymäpäiväherkuttelulla. Ja siellä... Mitä?
Kuulostaa ihanalta. Joo. Ja siellä mä olin valkkaamassa siitä ruokaa ja sitten mä mietin siinä mielessäni sitä, että mitä mä normaalisti syntymäpäivänä ehkä olisin ottanut. Ja millaisen kauhean niin kuin, mättöaterian mä olisin sieltä ottanut ja miten isoja purkelereita ja mulla oli ihan kauhean kova nälkä. Ja pointti ei ole siinä, ettetkö sä saisi ottaa niitä. Että mä tavallaan annoin itselleni luvan siihen, että mä saan syödä täällä niin paljon kuin mä haluan, koska mä oon nyt herkuttelemassa syntymäpäivän kunniaksi. Mutta onko se oikeasti se, mitä mä haluan? Vai haluanko mä itse asiassa täältä jotain spesifiä, mitä mulla tekee ihan tosi paljon mieli? Ja sen takia mä pysähdyin, kun mä pystyin siinä hetkessä ajattelemaan sitä, mitä mä ajattelen, niin mä päädyinkin siihen, että mulla itse asiassa tekee kaikista eniten mieli tällä hetkellä tuplajuusto hampurilaista. Niin mä otin yhden tuplajuuston ja Sprite Zeron sitten siihen kaveriksi ja söin ne ja olin ihan tosi tyytyväinen. Ja mä sain sieltä just sitä, mitä mä olin menossakin sinne hakemaan, koska mä olin tietoinen siitä, että mitä mä haluan. Et ennen mä olisin ehkä mennyt sinne silleen, että nyt on mun syntymäpäivä, mulla on lupa herkutella, mä voin mättää kaiken mahdollisen täältä. Ja sitten olisin vetänyt ihan kauhean ison tarjottelemillisen ruokaa. Niin toi on niinku ehkä semmoinen hyvin konkreettinen jotenkin, mistä mä olen huomannut oman ajattelun kehittymistä ja ehkä semmoista ruokasuhteen muuttumista, tietoisuutta itsessäni. Joo, okei, ihan mahtavaa. Joo. Ne on just niitä, mitkä silleen, jos mietit isossa kuvassa, miten iso vaikutus niin kun sillä on, kun sä teet tommosia valintoja niin kun koko elämän mittakaavalla, niin kun yhä useammin eri tilanteissa. Plus sen lisäksi, että todennäköisesti se koko kokonaisuus on sulle niin kun, nautinnollisempi ja kivempi. Koska sä sit välillä voi valita sen kaikista, mitä nyt haluaa silloin mättää. Mutta sitten just se, että ne päätökset ja valinnat on niinku tietoisia. Ja muutenkin jotenkin tykkään niinku vaikka tietoisesta ruokailusta ajatuksena ylipäätänsä. Että rauhoittaa ruokailuhetken keskittyy niinku siihen syömiseen ja näin. Mutta niinku just se, ja toihan on ehkä myös tosi hyvin sitä niinku keho-mieliyhteyttä, että sä pystyt kans hetkeksi pysähtyä miettimään, että miltä musta tuntuu, että mitä mun tekee mieli syödä. Sen sijaan toimii vähän niin kuin jonkun just totutun kaavan mukaan. Meillähän on paljon niin kuin ruokaankin liittyy rutiineja ja tapoja. Just esimerkiksi katson jotain, syön samalla jotain. Niin mehän yhdistetään paljon tapoja. Elokuva, irtokarkkipussi. Ja tavallaan tämmöisiä niin kuin tiedostamattomiakin juttuja, mitkä on ehkä lapsestakin asti vaan tullut niin kuin tavaksi. Niin just niin kuin, niiden, jotkut on ihan jees, jotkut on sitten semmoiset, että ne saattaa olla niiden hyvinvointitavoitteiden esteenä, jolloin niihin on hyvä niin kuin tarttua ja miettiä, että onko näihin vaihtoehtoisia toimintatapoja. Jep. Niin joo. Just näin. Toinen ihan tämmöinen niin kuin konkreettinen hyöty, mitä sun valmennuksesta on saanut, niin mehän ruvettiin tekemään silloin yhteistyötä, kun me oltiin molemmat yhtä aikaa Balilla viime vuonna. Ja siellä me käytiin treenaamassa pari kertaa yhdessä, ja mä sain tosi hyviä vinkkejä tuohon niinku kyykkyjuttuihin liittyen ja kyykkytekniikkaan. Ja ei voi sanoa vieläkään, että mä olisin superkyykkääjä, mutta painoissa on tultu paljon eteenpäin kyykyssä ja ehkä se niinku siinä kyykkyrakenteessa, että se pitää pakettia paremmin kasassa ja pystyy nostamaan enemmän painoa ja on tullut ehkä luottamustakin siihen pikkuhiljaa, että painot on systemaattisesti noussut. Ollaanko siellä, missä ehkä ihanteellisesti haluaisi, että olisi, niin ei varmaan ikinä, koska ainahan sitten sitä mukaan, kun oppii lisää, niin tavoitteetkin kasvaa. Mutta toi on yksi semmoinen ikuisuuspätle, mikä mulla on ollut ton kyykyn kanssa, että saa siihen jotenkin hyvän tekniikan, niin nyt just viimeksi, kun oltiin salilla mun miehen kanssa, niin videoitiin mun tekniikkaa vähän, niin totesin itsekin, että ihan hyvältä tää näyttää, että let's go. Ihan mahtavaa. Ja semmoinen niinku, mikä se nyt olisi, mikä vaihe? Taantumavaihe, niin siitä on päästy niinku seuraava steppi ja sitten pääsee taas Joo, just näin. Ylöspäin. Just näin.
Mut joo, siisteintä on ollut ehkä sun kanssa työskentelyssä just tähän niin kuin omaan liikkuvaiseen elämäntyyliin, että saa semmosia, että miten, musta on ollut esimerkiksi hirvittävän oivalluttavaa jutella sun kanssa ja sä oot kertonut mulle siitä, että miten sä valitset ravintolassa aterioita tai miten sä pikaruokaravintolassa lähdet keräämään sitä sun niin kuin omaa pleittiä ja mitä sä siihen tarjottimelle kasaat ja mikä on se sun ajatteluketju siellä taustalla, että sitten on pystynyt lähteä omaksumaan sitä siihen omaan ajatteluun myöskin. Niin se on ollut tosi kiva. Joo, näitä pitää jakaa enemmän. Ja jotenkin just se, että kun jos mietin sitäkin, tämän menee vähän sivuraiteille, mutta onneksi tästä voi leikata ihan mitä vain pois. Mutta jotenkin se, että kanssa, että kun just no itsekin on jo kisannut fitneksessä ja tehnyt sitä tätä ja tota, mutta silti en mä ole se tyyppi, joka päivä meal preppaa tai tekee tätä. Mutta silti tavallaan sä pystyt niinku, kun löytää just niitä oman elämän tyyliin ja itselle ja arkeen sopivia juttuja, että vaikka ne ei olisi sitä, mitä niinku ehkä, kun itselläkin on ollut vähän niinku semmosia, että voinko mä olla niinku hyvä, jos mä en tee silleen kuin toi toinen tyyppi, joka niinku syö vaan kanaa ja riisiä aina. Niin miten mä voin mukaan onnistua sit, jos mä en tykkää. Niin sit, tai kehittyy, vaikka mä tykkään usein syödä ulkona. Niin jotenkin se, että kun niihin on löytynyt niitä, miten se on mahdollista ja miten mä voin tosi paljon nauttia elämästä, niin se on ollut just se, että tavallaan niinku, ei se ole joko tai. Niinku. Just näin. Ja tää on mun mielestä mielenkiintoista. Mun mies on pudottanut nyt viime elokuusta lähtien semmoset 17 kiloa painoa. Ja hän on sellainen tyyppi, että hän voisi elää sillä samalla kanalla ja riisillä siis joka ikinen päivä, siis viikosta toiseen. Ja ei tuntuisi missään eikä tuntuisi pahalta ollenkaan. Siitä voi ehkä argumentoida, että onko se hirveän terveellistä elää sillä samalla ruoalla vaan viikosta toiseen. Mutta mä en niinku pystyisi. Mä kaipaan sen verran vaihtelua elämään ja jotenkin monipuolisuutta omaan elämään, että mä en vaan kykenisi siihen, että mulla olisi viikosta toiseen ja päivästä toiseen samat ruuat. Mutta sitten kun sä meet vaikka kauppaan, niin sulla on miljoonia vaihtoehtoja siellä, mitä sä pystyt lähteä valitsemaan ja miten sä pystyt lähteä sitä ateriaa koostamaan. Periaatteessa sä tiedät, että okei, tämän verran olisi hyvä olla kasviksia ja tämän verran hiilareita ja rasvoja ja näin. Mutta sitten kun monet, esimerkiksi lihatuotteetkin, niin sä et välttämättä ymmärrä sitä syvällisemmin, että mitkä on hyviä proteiinilähteitä, mitkä on huonoja proteiinilähteitä, vaikka ne molemmat menis lihakategorian alle, mikä on proteiinin lähde. Ja se, että ymmärtää tota jotenkin paremmin, niin auttaa ehkä kasaamaan monipuolisempia ruokia myöskin. Ja sitten justkin sekin, että siellä voi välillä olla myös kotiruokia, mitkä ei ole niin jotenkin terveellisiä. Että se kermapasta voi olla ihan sika hyvä vaihtoehto sun sielulle aina silloin tällöin. Ja se ei pilaa sitä sun normiarkea tai sitä kehitystä niin kuin minnekään. Minä olen tänään menossa syömään Michelin tähän ravintolaan ja minä näen sen niin päin, että tää boostaa mun kehitystä, kun mä pääsen sinne herkuttelemaan. Oikein niin kuin makustelet, tiedätkö? Joo. Ruoasta, koska ruoka Just on näin. nautinto. Näin. Ei se ole vain polttoaine. Ehkä jollekin se on, mutta ei ainakaan minulle eikä hirveän monelle mun asiakkaallekaan ole. Ja tätä mä oon miettinyt, että jos se olisi enemmän nautinto, että me oltaisiin enemmän tietoisia siitä, mitä me halutaan syödä, että jos se nautinto ei tarkoitakaan sitä, että mä mätän hirveästi kaikkea suuhuni tai että mä näen vaan ruoan polttoaineena, vaan se, että me oikeasti ruvettaisiin enemmän nauttimaan siitä, oltaisiin tietoisia, mitä mä haluan syödä, miksi mä haluan syödä, mitä mä haluan kroppaani laittaa, miksi mä niin haluan tehdä, niin mä jopa uskon, että meidän pitäisi enemmän nauttia ruoasta. Siitä näkökulmasta katsottuna. Joo, ja just siinä tullaan taas siihen tietoiseen ruokailuun, kun mä syön jotain, niin keskittyy siihen, miltä se ruoka maistuu, kiitollinen siitä, että mistä se on tullut mun lautaselle, kaikki niinku tää. Ja niinku jotenkin... ja sit just se, että vaikka terveyttä ja hyvinvointia tukeva ruokailu voi olla ihan yhtä nautinnollinen kuin semmoinen, mikä on vähemmän. Niin enemmän tai vähemmän niin kuin sitä oleva vaihtoehto voi olla yhtä niin kuin nautinnollinen kokemus.
Ja sitten tullaan myös just siihen tottumiskysymyksiin, makuasioihin, kulttuuriasioihin ja näihin. Mutta mun mielestä sekin on hyvä pointti, että miten sä suhtaudut ja mitä sä oletat. Että jos sä syöt välipalaksi omenan ja pähkinät, niin mietitkö sä, että vitsi miten ihana raikas, mehukas omena, että maistuu tosi hyvältä. Tai odotatko, että se maistuu Snickers-patukalta? Tai mietit, että hitsi kun mä en nyt ottanut sitä Snickersia, nyt mä joudun syödä tätä vitsi puumakusta omenaa. Niin kyllä se niinku vaikuttaa siihen sun niinku kokemukseen siitä välipalan syömisestä ja siitä omenan syömisestä. Et odotatko että se omena on niinku ihana ja mehukas ja herkullinen vai odotatko, että maistuu suklaalta? Koska ei. Ei se niinku, niin tavallaan niinku noita just, että oppii myös niinku, ja sitten myöskin just se tottumisen ja muun kautta niin makuaisti tottuu ihan oikeasti. Niin tavallaan just näitä juttuja niinku siihen, että niin. Toinen juttu, mitä mä oon miettinyt, on annoskoot. Et mitä enemmän syö ravintoloissa, niin sitä enemmän ehkä hämärtyy myös se käsitys siitä, että mikä on järkevä annoskoko. Koska jotenkin musta tuntuu, että esimerkiksi Suomessa on ihan valtavan kokoiset annokset. Ja sitten Suomessa meillä on varsinkin semmoinen kulttuuri, että me mennään sinne ravintolaan ja otetaan ne omat annokset. Kun taas täällä Espanjassa, missä mä oon nyt vaikka tänä talvena asunut, niin annokset on aika pieni annos, yksittäinen. Ja sitten perheenä niitä tilataan muutamia. Ja sä vähän niin kuin napostelet joka puolelta pikkasen. Mutta mä oon nyt räkännyt vähän annoskokoja siinä mielessä, että kiinnostaa tietää, niin se annoskoko on itse asiassa pysynyt tosi järkevänä sen takia, koska se on semmoista pientä snäkäilyä ja annoskoot on järkeviä ja pieniä. Ja sama menee ehkä tuohon arkiruokailuunkin, että ihan jo pelkästään, jos mä mietin vaikka omaa ruokailua, niin munkaan ei ole tarvinnut välttämättä ihan hirveästi edes rempata ruokavalioa silleen, että mitä syö. Proteiinia on pitänyt syödä selkeästi enemmän kuin mitä aiemmin on syönyt ja siihen on pitänyt kiinnittää huomiota. Mutta ihan pelkkä se, että katsoo vähän sitä annoskokoa, että kuinka paljon mä syön. Ja sekin on johtanut siihen, että ei mun tarvii ihan hirveästi nälässä kyllä tässä arjessa olla, vaikka onkin pienentänyt vähän annoskokoja, kun syö sitten vaan vähän useammin. Kyllä, joo. Ja toi on myös tosi hyvä, että ne annoskoot on niin kun just itselle sopivia ja tavallaan just ne, no miten yleensä sopivat kasvisten, hedelmien, marjojen määrät riittävät erityisesti harvalla, niin tulee tarpeeksi, mitkä auttaa vaikka kylläisyyden pitämisessä ja toki sitten just tavoitteiden mukaan niin se, että paljon se energiamäärä on ja proteiinin saanti ja muu. Niin miten sä yleensä rakennat itselle sun annoskoon? Miten sä arvioit sen? No mulla on vakiintunut tietynlaiset niin kuin aikojen saatossa semmoset, että no mä itse tykkään syödä 5 kertaa päivässä. Joskus 4, joskus 6. Mutta tykkään niin kuin säännöllisin väliajoin itse syödä ja on pitkään niin kuin syönytkin, niin yleensä just aamupala, lounas, välipala, päivän iltapala. Joskus voi olla, että välipala ei jää tai ei tule tai niitä on 2 tai sitten on isompi iltaruoka tai muuta, mutta just sitä aika paljon ajattelee just sen kautta, että päivän proteiinin saanti, että se on riittävä, niin yleensä sitä pitää olla tietty määrä jokaisella aterialla, riittävä määrä, että se yhteissumma on tarpeeksi iso, koska sitä on vaikea sitten niin kuin vähemmästä määrästä aterioita yleensä koostaa, koska sitten se protskumäärä per ateria pitää olla aika iso. Niin yleensä mä tähtään, että yhdellä sitten ruokailukerralla olisi ainakin 20 grammaa proteiinia, jolloin vaikka 5 aterialla niin se on 100 grammaa jo päivässä. Jos on 4, niin enemmän, 30 grammaa vaikka. Silloin se on 120. Niin kuin vähän tämmöistä, ehkä enemmän matemaattista se oma ajattelu. Ja sitten, että jokaisella aterialla on jotain kasviksia, hedelmiä ja marjoja. Ja sitten hiilihydraatin lähteet riippuu aika paljon. Mä vaikka tykkään enemmän iltapainotteisesti, että sitten mä syön isommin päivällisellä ja iltapalalla. Ja sitten yleensä silloin, kun mä menen nukkumaan, niin väsyttää enemmän, kun mä syön ison määrän hiilihydraattia illalla. Tyyppisesti ne on sellaisia, mitä mä itse tykkään. Ja joskus voi olla, että sekin riippuu, että kuinka fyysinen päivä mulla on. Jos on paljon jotain fyysistä aktiivisuutta muuta, niin sitten voi olla aikaisemmin päivällä enemmän. Vaikka tänään mä kävin aamulla treenaamassa, niin mä ennen treeniä söin vähän. Sitten kun mulla oli, tänään mä tein yläkroppatreeniä ja sitten mä kävin vielä juokseen, niin mä söin siinä väliskin vähän. Sitten sen jälkeen vielä niin kuin kunnon aamiaisen.
niin tavallaan just se on vähän semmoinen kokonaisuus, mikä riippuu monesta tekijästä, mutta ainakin huolehdin, että siellä on ne kasvikset, hedelmät, marjat, proteiinilähde. Ja nykyään tykkään aika paljon syödä just kasvisruokavaliolla, mikä sitten siellä on enemmän sit kasviproteiineja ja kaikkea muuta tuommoista, niin se vähän vaikuttaa. Et vaikka täysjyvätuotteista tulee myös osa proteiinia ja tämmöistä. Mutta aika hyvä on lautasmalli oikeasti, niin kuin perusravintosuositukset ihan perus niin kuin käyttöön, varsinkin jos on silleen, että when in doubt, niin kuin milloin olet jossain buffetissa, niin hiilihydraatti, proteiini, kasviksia isosti. Niin. Back to basics. Ihan oikeasti basic juttuja. Jep. Ja toikin riippuu myös hirveästi ihmisen koosta. Esimerkiksi, onko se 50 kiloa vai 100 kiloa, niin se ruokamäärä on aika niin kuin eri. Sen takia just vaikka yleensä just protskut ja kasvikset on helppo sanoa, mutta sitten vaikka hiilihydraattien määrä, se voi olla joillekin, jotka tarvii vähemmän, jotka tarvii niin kuin paljon enemmän. Niin siihen on vaikea sen takia mitään semmoista yhtä antaa. Jep. Ja rasvanlähteet tietysti, ne on hirveän tärkeitä. Niitä kans oikeastaan joka aterialla on hyvä olla. Hyvä on semmoinen peukalollinen tai ruokalusikallinen. Yes. No. Tuliko mitään hyviä ajatuksia? Ei. ei oikeastaan. Oli niin tyhjentävä vastaus, että ei. Yritän miettiä jotain järkevää. Mä ehkä itse olen strugglannut kaikista eniten ton niinku rasvan kanssa. Ei siinä mielessä, että etteikö sulta tulisi työtyä, päinvastoin tulee. Ja mä oon itse vaikka, kun mä oon träkkäillyt noita ruokia vähän, niin mä huomaan, että mä syön jotenkin intuitiivisesti enemmän rasvoja kuin mitä vaikka hiilareita. Joo. Ja mä oon huomannut, että se toimii mulle niinku paremmin. Mutta sitten samalla mä oon huomannut, että rasvoja on ehkä kaikista vaikein myös räikätä, koska ne valahtaa jonnekin sinne ruoan sekaan. Siis silleen vaikka kokatessa ja näin poispäin, niin se ei ole niin silleen samalla tavalla kuin hiilareista sä näet, että no riisiä mulla on nyt tässä tämän verran. Mutta sitten se rasva on vähän semmoinen wake siellä, että sun pitää jo siinä vaiheessa, kun sä oot laittamassa jotakin jonnekin, niin katsoa, että kuinka paljon sitä menee. Ja paljonhan puhutaan just NS-piilorasvoista, ja niitä varsinkin valmisruuissa, ravintolaruuissa käytetään tosi paljon rasvaa kokkauksessa, plus lisätään niin kuin maun vuoksi. Ja totta kai rasvojen laatuun olisi hyvä vielä kiinnittää huomiota. Suomessa on paljon sydän- ja verisuonitauteja. Ja itsekin itse asiassa tykkään niin suhteessa pänttää enemmän niin rasvojen määrää suhteessa hiilihydraatteihin, koska se sopii minun keholleni paremmin. Mutta Mutta oikein just preferenssikysymyksiä. Lasken makroja aika usein niin kuin varmistaakseni sopivan energia- ja proteiinimäärän. Ja silloin sitten tossakin just tullaan siihen, että milloin se on käytännöllistä ja milloin se on vaikeampaa. Niin kuin vaikka just ulkona syödessä, milloin jaksaako nyt jotain voinokareita punnita aina, niin ei todellakaan. Mutta niin kuin sillä ajatuksella just, että sit vaikka just on semmosia jos nyt useammin tykkää vaikka syödä jotain runsas energisempia ruokia, niin tavallaan että kuitenkin se, ja joillekin toki haastaa saada niinku tarpeeksi sitä energiaa, mutta sillä ajatuksella, jos että se energian määrä kuitenkin koko päivän ja viikon mittakaavassa, niin se kokonaisuus on semmoinen järkevä. Hei, mitä mieltä sä oot muuten siitä, että tuli joku podcastissa joku tämmöinen juttu vastaan, että nykypäivänä, se argumentti meni jotenkin näin, että nykypäivänä rasvojen määrä ei ole itse asiassa se ongelma, vaan ihmisten liikkumattomuus on se ongelma. Eli ei se, että me syötäs, tai siis kyllähän me varmasti noiden einesruokien kautta ja ravintolaruokien kautta syödään enemmän myös rasvoja, mutta se suurempi ongelma on siinä, että se ei kulu samalla tavalla kun historiassa esimerkiksi peltotöissä, ulkotöissä ihmisillä on kulunut se rasva pois, eikä se ole varastoitunut kroppaan, koska ollaan tehty tosi paljon enemmän fyysistä työtä.
Niin mä rupesin miettimään sitä podcast-argumenttia, että mitä mieltä sä oot siitä. No mun mielestä se on vähän niinku, mun mielestä se ei ole joko tai, mun mielestä molemmat. Mun mielestä se on niinku ajatuksena just pointti ehkä tuossa, mistä mä oon samaa mieltä, on yhteiskuntarakenteiden muutos. Eli se, että ympäristö vaikuttaa meihin tosi paljon. Ja se on ihan totta, että aikaisemmin me ollaan enemmän sitä arjen kautta tulevaa fyysistä aktiivisuutta on ollut paljon enemmän sekä niin kuin fyysisen työn kautta että sitten niin kuin kaikki arkiaskareet ja muut. Ja nykyään on todella helppoa. On paljon istumatyötä, liikutaan autolla istuen vielä paikasta toiseen. Voit jopa tilata niin kuin, joko kauppaan tai kotiovelle ne ruuat valmiiksi ja suoraan. On paljon sellaisia palveluita ja muita, jotka vielä entisestään vähentää sitä niin kuin tavallisessa arjessa, varsinkin kaupunkiarjessa. Ja toki itse asiassa maaseudulla myöskin jopa itse asiassa vähemmän esimerkiksi lapset saattaa liikkua sen takia, että niitä kuljetetaan autolla harrastuksiin. Niin just se, että nykyään se joudut paljon enemmän itse keksimään ja niin kuin luomaan sitä fyysistä aktiivisuutta sinne arkeen. Et se on ihan totta, kyllä. Mutta kyllähän samaan aikaan, jos miettii vaikka markettien tarjontaa, niin onhan se nyt vähän eri. Et kun sitten, jos nyt mietitään, jos verrataan tämmöiseen ennen vanhaa tyyppiseen, niin jos on niinku tyyli lihaa, maitoa ja tämmöisiä perusruoka-aineita tullut sieltä yleensä vielä niinku lähiympäristöstä, vähintääkin kotimaasta, niin eihän siellä ole samalla lailla ollut. Niinku, jos mummo on kertonut, että jouluna herkku on ollut, kun se on appelsiini, niin nyt sä oot silleen, että minkä näistä 5 appelsiinimyslistä mä valitsen. Niin on se niinku paljon helpompi myös saada. Eikä se ole mun mielestä vaan se rasvat, vaan se kokonaisenergian saanti suhteessa kulutukseen. Sulla on paljon helpompi ensinnäkin syödä ylikulutuksen ja sen lisäksi, että se kulutus on pienempää. Mun mielestä se on noiden kahden niinku yhtälö. Jep. Samaa mieltä, joo. Joo, et ei niinku joko tai. Jep. Ja ennen kyllä mäkin niinku suosittelen niinku aika paljon sitä, että syö niinku semmoisia asioita, missä on mahdollisimman lyhyt ainesosaluettelo. Niinku ihan perusruoka-aineita. Koska yleensä niistä muodostuvat kokonaisuudet on semmoisia, mitkä tukee kylläisyyttä ja niissä aika hyvin niinku, hivenaineita ja muuta semmoista. Jep. Kyllä. No. Tuleeko mieleen jotain, mistä sä itse haluaisit jutella, keskustella, mitä on semmoisia ideoita? Kuka on yleensä semmoinen tyyppi, joka pohtii sun valmennukseen hakeutumista? Haluaa sen rutiinin ja jatkumon siihen tekemiseen. Mut yleensä se on just niin, että aloittaa tekee niinku joko omiin ohjein tai jotenkin ehkä ei niin sopivin, vähän ehkä liikaa yrittäen tehden. Ja se kestää hetken ja sitten ei enää jaksa ja sitten se loppuu ja sitten on pettynyt. Mutta että saisi semmoisen jatkumon, mikä kulkee kuitenkin niinku niitä omia tavoitteita kohti, että voisi paremmin. Miksei niillä ihmisillä onnistu? Siis itsekin on ollut siinä tilanteessa monta kertaa, että sitten on vaan lopahtanut kiinnostus ja sitten on heittänyt vaan kaiken kankkulan kaivoon, niin miksei niillä ihmisillä onnistu? Siinä on ehkä just se, että yritetään sovittaa siihen omaan arkeen niin kuin liikaa suhteessa siihen, mikä on realistista. Ja ei ehkä niin kuin luoteta siihen, että vähempikin oikeasti riittää. Että sieltä niin kuin herää se kriittinen ja itseä piiskaava minä, joka niin kuin ajattelee, että nyt mun pitää tehdä tää ja tää, että mä saisin tätä, mitä mä haluan. Ja sitten väsähdetään, kun yritetään saada se kaikki siihen omaan arkeen mahtumaan ja muuttaa niin kuin liikaa kerrasta. Ja ehkä
Just se, että sillä niinku, monilla on niinku just niitä, täytyy olla valmis myös vähän niinku pureutua just niihin omiin rutiineihin, ajatusmalleihin ja kaikkeen muuhun, mikä siihen asiaan liittyy. Koska jos oikeasti, jos sä vaan tavallaan tekemällä yrität just fiksaa sen asian, niin yleensä ne niinku syvemmällä olevat aiheeseen liittyvät teemat ei niinku muutu. Niin monesti niinku, yleensä niiden tavoitteiden takana on myös joku toive, että vaikka kun olen energisempi, niin voin nähdä enemmän mun ystäviä tai ehkä mut otan mukaan johonkin porukkaan tai siellä on yleensä semmoisia syvempiä toiveita elämältä kanssa, niin niihin pitäisi vähän niinku päästä käsiksi, että semmoinen pysyvä muutos onnistuu. Et moni vähän niinku yrittää paikkaa niitä tavallaan omia kipukohtia vaan niinku parantamalla itseään jotenkin. Ja yleensä tulee just niiden ulkoisten toiveiden kautta. Ja totta kai niinku niitä kohti on tosi ok ja niinku mä autan niissä myös. Mut et just siitä tekemisestäkin tulisi niin kivaa, että sit se rutiini säilyy. Just näin. Yleensä, mitä mä oon huomannut, niin ihmisillä on semmoinen ajattelumalli takana, että kun minä olen erilainen, niin minä kelpaan. Ja ehkä jollain elämäntapamuutoksella saatetaan tavoitella sitä kelpaavuuden kokemusta, mikä on ihan hirvittävän inhimillistä. Mutta silloinhan se tulee toisista ihmisistä, se, että minä haluan olla kelpaava muille, eikä niin päin, että mitä minä tarvitsen. Mitä minä tarvitsen ollakseni seuraava paras mahdollinen versio itsestäni. Ja ehkä sen oivaltaminen, että hei, minä riitän. Mä kelpaan. Nytten jo itse asiassa. Niin sen oivaltaminen, niin se tekee siitä kaikesta muustakin aika paljon kivempaa, koska silloin sä teet just sitä varten, niin kuin sinun itseäsi varten oikeasti. Ja sun niin kuin omaa hyvinvointia varten niitä asioita. Sen sijaan, että sä yrität niin kuin just sitä kautta saada jotenkin niin kuin täyttää sitä omaa tarvetta tulla hyväksytyksi. Jep. Ja se on hauskaa, tämä vanha klisee siitä, että ei se päämäärä, vaan se matka. Mutta mä oon kyllä tullut itse siihen tulokseen, että jos sä meet päämäärää kohti sen päämäärän takia, ajatellaan vaikka, että minun päämäärä on se, että mä haluan olla ihan vitun kuuman näköinen. Ja haluan ihan tosi hyvän kropan. Ja se on se mun päämäärä. Niin se ei jaksa kantaa niiden kaikkien vaikeiden ja kivuliaittenkin kokemuksien ja tunteiden yli siinä matkan varrella, jos sä et nauti siitä itse matkasta tai ole valmis käymään sitä matkaa itsesi kanssa ja pöyhimään ja tutkailemaan, että miten sä toimit ja miten sä ajattelet ja miten sä haluat itse asiassa toimia ja ajatella. Ja sitten sä rupeatkin itse asiassa tykkäämään siitä matkasta ja siitä itsensä kehittämisestä. Ja se alkutavoite, mikä oli kuuma kroppa, niin se saattaa tulla siinä matkan varrella. Mutta voi olla, että se arvo siinä on ehkä muuttunut myös siihen, että oppii nauttimaan siitä matkasta myös. Todellakin. Joo, todellakin. Joo, ja se on niin kuin kiva bonus siinä mukana. Mutta jos se on niin kuin se main point, niin sitten ei se oikeasti kyllä kestä. Tai niin kuin tosiaankaan, koska toi on vaikeeta välillä. Joo, sehän on ihan hirveätä itsensä haastamista ja salilla itsensä haastaminen. Olen muutamia kertoja kyllä itkenyt salilla ja ollut silleen, että tästä ei tule mitään ja mä en jaksa ja mä oon ihan huono ja muuten. Mutta jos tekisi sitä vaan sen takia, että haluan näyttää ihan sikahyvältä, niin en mä jaksaisi käydä tota kaikkea läpi sen kautta, että mä olisin vaan muiden silmissä välttävä ja muiden silmissä hyvä.
Mutta sitten sitä ehkä jaksaa, kun sen kääntää sen ajattelun siihen, että okei, tämä on hirveän epämukavaa, tämä on vähän satuttavaakin, mutta tämä on sitä epämukavuusaluetta, mikä vie mua eteenpäin myös ihmisenä. Ja mä saan tästä taitoja ja kyvykkyyksiä, mitä mä voin hyödyntää muilla elämän osa-alueilla henkisesti myös. Ja saada semmoista resilienssiä. Ja kyllähän se on, en pidä sanoa sitä, mutta hirveän voimaannuttavaa oikeasti, niin kuin mitä sitten, niin kuin, mitä kaikilla noilla osa-alueilla niin kehittyminen tuo ylipäätään muuhunkin elämään. Ehdottomasti. Joo. Mulla oli joku ajatus äsken tohonkin liittyen, mutta nyt sekin hävisi. Joo, ja huomaa silleen, tiedätkö, kun näkee, että tämä rullaa koko ajan, niin huomaa, että ei ole ihan täysin oma itsensä. Ja sustakin huomaa, että sä et ole niinku ihan täys oma itsesi. Mitenköhän pääseekö siihen ikinä? No ilmeisesti. Ai mitä? Ilmeisesti? Niin, ilmeisesti harjoittelun kautta. Joo. Mutta siinä on se, että jotenkin pitäisi päästä yli taas kerran siitä ajatuksesta, että ettei vaan näyttäisi typerältä. Joo, just toi. Tai Niin, tai mä toivoisin näkeväni somessa enemmän sitä semmoista niinku aitoa semmoista niinku elämän ihmettelyä. Mä haluaisin, jos mä jotain haluaisin itse, niin sen, että mä oppisin somessa olemaan semmoinen, kun mä noiden terapia-asiakkaiden kanssa, niin mä oon monesti silleen, että ei mulla ole mitään hajua, miten tätä elämää pitäisi elää, mutta mä ajattelen tästä asiasta näin. Joo. Niin mä toivoisin enemmän someen sitä semmoista, että sais rauhassa ihmisellä elämää ihmisille ja ihmisten kanssa, ilman sitä sellaista, että pitää varoa hirveästi sitä, että mitä sanoo, ettei vaan tule cancellöidyksi. Ja sanooko juuri oikein? Juu, ja käytänkö oikeaa termistöä. Ja tutkimustietoon perustuen juuri nimenomaan oikeita termejä käyttäen ja niin. Mutta mä ainakin ajattelin, että mä niinku opettelen nyt sellaista ja harjoittelen. Mullakin mä oon ottanut semmoisen mission nyt tälle vuodelle, että I feel okay to be seen. Se on mun tää niinku tematiikka tälle vuodelle ja se tarkoittaa niin kuin oikeastaan kaikkia elämän osa-alueita, olipa se töissä tai olipa se vapaa-ajalla tai somessa tai missä, että olisi jotenkin enemmän ok sen kanssa, että on näkyvillä. Ja siihen liittyy just ehkä tämä, että uskaltaisi rohkeasti olla sillä missiolla ihmettelemässä elämää ilman, että tarvii tietää kaikkea. Joo, ei oo niinku, jokainen on omanlainen tyyppinsä täällä. Ja niinku, just ne tavat olla, puhua, ihmetellä ja katsoa tätä maailmaa, niin jotenkin niinku, miksi yrittää olla niinku se normi, että miksi ei voi tavallaan tuoda sitä omaa niinku, tapansa sitä toteuttaa niin siihen, niin se on hyvä kysymys. Jep.